Do you remember 20-something years ago? Those cold nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warm and nice. The VHS movie box. Your old broke down. Mä otin just äsken tossa kuvia, kun mä laitoin kukkia sukkiin. Niin mä otin siitä vähän kuvia ja nyt me oltais menossa viemään pojat lähtee Turkuun Famulaan. Tai siis Famulle. Ne on nyt siellä noin 4 yötä. He tulee tiistaina sitten kotiin. Niin me pitäis lähteä, tai emme viedä niitä Turkuun, vaan me viedään juna-asemalle Leppävaaraan. Niin sitten Famu tulee hakea sieltä Turkuun ne. Ja mä ajattelin tehdä semmosen, rakentaa semmosen, mikäköhän se olisi, semmoinen mukavuusteltta sisälle, mihin mä laittaisin niin lakanoita roikkumaan, ja mä laittaisin sinne vähän valoja. Sitten mä voisin ottaa mun vanhan tietokoneen näytön, niin kuin, että sit siellä voisi makoilla ja katsoa elokuvia, tässä patjan ja tyynyjä ja semmoista. Niin mä ajattelin rakentaa semmoisen meille sisälle. Mä ajattelin, että saisitte olla mukana. Tässä on nyt mun kukkasukat, ne on vähän jo heilahtanut, mutta mä laitoin ne mulle asusteeksi. Voisin viedä ne kukat valjakkoon ja sitten me voitaisiin lähteä, me käydään keskustassa ensin poikien kanssa, ennen kuin ne lähtee, niin me käydään jäätelöllä. Ja siis Venlaki tulee mukaan, mutta Venla ei kyllä lähde Famulle. Meidän omenapuusta on tippunut hirveästi jo omenoita. Se pudottaa, mä en tiedä mikä silloin nyt, kun se on tiputtanut hirveästi, vaikka ei ne ole vielä kypsiä edessä. Se on vaan pudotellut niitä, niin joka päivä saa poimia varmaan 2 ämpärillistä omenoita. Tänään sattui vielä ole ihan hyvä sää. Meidän pitäisi viikonlopun aikana maalata tätä taloa loppuun, koska nyt on ollut tosi usein silleen, että on aamupäivästä ihan hyvä sää, mutta sitten iltapäivästä on luvattu vettä, niin sitten ei oikein voi maalata, koska sitten kaikki menee pilalle, niin on ollut vähän niin kuin tämmöisiä huonoja maalauskeleja. Meillä on vieläkin tuo talomaalaminen kesken, me ollaan etuosa maalattu melkein kokonaan. Hei, mun pitää näyttää, meillä on uusi terassi. Tässä on tää terassi, sit puuttuu vielä kaiteet, mutta muuten se on valmis. Täällä on vielä laatat ihan täynnä sahanpurua. Mä mietin silloin pitkään, että tuleeko siitä hassu, kun meillä oli tossa semmonen kukkapenkki juttu, että sit kun on nää 2 katosta, että tuleeko siitä hassu, mutta ei siitä tullut. Mun mielestä se sopii tähän hyvin. Venla, mennäänkö syömään jäätelöä? Ei. Voitaisikö laittaa sulle housut päälle ja lähteä jätskille? Haluatte käskiä? Haluatko sä jätskiä? Haluatte käskiä, äiti? No mennään pesee kädet ja laitetaan housut. Joko? Liikkoa, äiti. Liikkoa, mennään pesemään. Onko hyvää jäätelöä? Nyt me käytiin jäätelöllä. Mä olin, tässä oli tori auki, niin me oltiin siinä. Siis mun mielestä pellot on jotenkin niin ihan, niin musta täältä taas ihan silti pehmeä, että siihen voisi mennä makaamaan. Musta se on tosi kallis. Tässä on niin ihan, kuin mä rakastan kolmua, mistä mulla me jotenkin näen koko ajan jossain jotain paikkoja, niin varsinkin tällä loppukesästä, mikä on myös niin ihmeellä, että siinä voisi kuvata koko ajan ottaa valokuvia. Ja rakastan varsinkin just tämmönen maalaismaisema mun mielestä. Sitä on ihana kuvata. Ihan mielettömän kallista. Tässä on tää mun työpöytä, mitä nyt on ollut, kun Albert on tehnyt tällaista 1000 palapeliä. Mä ajattelin, että mä siivoisin tän pois, tämän pöydän kokonaan. Vaihtaisin niin järjestelmää, laittaisin tämän niin tuohon kulmaan. Denniksen työpöytä on tuossa vieressä, niin sen kanssa niin vierekkäin. Toi kaappi saisi lähteä. Siinä on meidän vanha kaappi, missä on kaikki meidän lahjapullot, mitä me ollaan saatu lahjaksi, mutta niille ei ollut käyttö. Siellä on vieläkin ne, mitä me ollaan saatu hääpäiväksi lahjaksi. Niin, eli niistä yli 10 vuotta aikaa. Niin laittaisin sen vaikka jonnekin muualle. Mä luulen, että se voisi mennä ihan tuonne sivurakennukseen, koska sille ei kauheasti käyttöä ole. Sen sijaan tässä on pöydät vierekkäin, niin sitten tähän saisi rakennettua semmoisen, että mä laittaisin lakanoita siihen, sitten noita tunnelmavaloja, paljon tyynyjä, peittoja, patjoja. Siitä tulisi semmoinen oleskelutelta, se olisi syksyksi ihana. Mä laittaisin mulle semmoinen vanha, tai mun toisen tietokoneen näyttö. Tällainen. Mä oon täällä mun
tietokone, niin mä ajattelin, että mä voisin laittaa, kun mä en käytä tätä, mä teen oikeastaan melkein kaiken läppärillä, niin laittaisi tämän sinne telttaan sisään, niin sit siitä voisi katsoa aina jotain elokuvaa vaikkapa, Netflixiä tai jotain, niin sen voisi laittaa jotenkin sinne tämän sisälle, jos mä saan sen jotenkin toimimaan niin, että se on turvallisesti siellä, niin mä ajattelin, että voisin laittaa tämän. Saisi tämän saman hyötykäyttöön, koska tää on jo aika vanha. Tää oli silloin vielä, kun mä asuin Siuntiossa. Silloin mä ostin tämän, tai kirkon Siuntion rajalla, mutta onko se kirkkonumero vai Siuntio. Mutta kuitenkin silloin mä ostin tämän. Niin mä en ole tätä täällä oikeastaan, eli mulla on asuttu täällä 5 vuotta, niin mä en ole käyttänyt mäkeä ollenkaan, niin saisi sille vähän käyttöön. Mä käytettiin se huollossa, niin se toimii ainakin ihan hyvin. Ja niin mä ajattelin, että siitä voisi tulla siitä vähän niin kuin semmoinen elokuva näyttö. Mun pitää näyttää, kun mä kävin tuossa, meidän lähellä on semmonen kirppis, niin sit mä kävin sieltä, kun mä etin semmosia vähän vintage-tyylistä kuvausta, mä haluaisin tehdä seuraavaksi. Siis kun mä tykkään ottaa valokuvia, niin kuin varmaan on tiedossa, jos oot kattonut aikaisemmin videon, että mä rakastan ottaa valokuvia, niin mä haluaisin tehdä semmosen vintage-tyylisen valokuvauksen. Niin sit mä löysin siihen tämmösen takin, josta oli ihana. Siinä on ihan tämmöset napit, tai ihana värinen. Tämmöinen. Ja sitten tällainen paita. Siinä on olkatoppaukset ja kaikki. Siinä on helmet tässä edessä. Ja tää oli mun mielestä ihana. Niin tän mä voisin laittaa sitten kans. Ja sitten oli pari hoodia. Tällainen ruskeakuvioinen. Ja sitten tällainen toinen. Nää oli ihanat. Mä tykkäsin hirveästi. Ne oli 50 senttiä kappale nää huivit. Eli ei ollut kovin kallista. Tosta monesti mä niin käyn katsomassa just kirpputoreilta, jos mä otan jotain kuvia, niin niihin kaikkia voi löytyä, kaikki ihania vanhoja silmälasseja ja koreja ja arkkuja ja kaikkea semmosia. Niin tää oli mun mielestä kiva. Tästä voi laittaa sit vaikka päähän näin tän. Se sopii näin mun mielestä. Tai sitten sen voi laittaa kaulan ympärille. Tää on ihana. Mutta mä en oo vielä suunnitellut, että missä mä kuvaan ja mitä mä kuvaan. Mut kun mä näin nää, niin mä olisin, että nää sopii yhteen. Mä haluan nää johonkin kuvaan. Niin varmasti tulee myös muutenkin käyttöön kuin pelkkään kuvaan. Mutta ne oli aika kiva löytyä. Ja halvalla sai. Nyt ne on siinä. Nyt mä oon siirtänyt ton pöydän tohon sivulle ja Dennis laittoi mulle tommoset koukut tonne. Haluatko sinne istua? Äiti pitää kiipeä laittaa siihen naruun, niin mä laitan lipputangon narua, mitä meillä oli viimeksi siinä toisessa projektissa, niin mä laitan sitä tohon noihin koukkuihin ja sitten siitä roikkumaan tänne. Täältä näyttää nyt mun mukavuusteltta. Mut mä ajattelin, mä laitan kato näihin niinku roikkuvaa pyykipojilla lakanat kiinni. Sit tulee semmonen niinku... Kyllä se tulee vielä hyvä. Mä näytän teille. Miksi sä naurat mulle? En mä naura. Tässä tulee vielä hyvä. Tulee. Siinä pysyy varmaan. Seuraava. Tää näyttää aika räpellyseltä, mutta se tulee vielä kiva. Näihin mä laitan tämmöset, ehkä semmoset hainhampaat tai semmoset pinnit, niin mä saan nää vähän tällai sivuun. Mun pitää nyt kokeilla laittaa nää valkkaan, niin mä voisin unohtaa nää kokonaan. Niin mä menin huomaan mustikkamehua. Ei. Menit sä sinne telttaan. Tää on nyt vielä kesken. Mutta tästä nyt tuli, tästä ehti tulla tämmönen nyt tässä ajassa. Meidän pitää lähteä viemään, kun pojat lähtee tonne. Pamulle Turkuun, niin me pitää lähteä viemään ne juna-asemalle, mutta tämmöinen me saatiin tähän asti. Mä ajattelin laittaa vielä tänne kaikki valoa. Ja... Nalle on täällä, Nalle on kaverina. Niin laittaa tänne vielä jotain jouluvaloja, tässä situnemavaloja ja lisää peittoja ja tyynyjä. Ja sit mun pitää laittaa tohon noin varmaan se tietokoneen näyttö, että me voidaan katsoa elokuvaa. Sit kun Venla menee nukkumaan, nyt kun pojat on muutaman yön Pamulla, niin me voidaan sitten vakoilla täällä teltassa ja katsella elokuvia. Musta siitä tuli ihana. Tässä tulee kyllä tosi tunnelmallinen, kun sit kun on tämmöistä kangasta tällä ympärillä, niin se on jotenkin paljon jotenkin
kotoisempaa ja mukavampaa. You always said we were the good ones. Like an 18-minute thriller movie. Oi, oho! Onpa iso porkkana. Porkkana! Hidotetaan vielä tämä yksi. Ui, se oli pieni ja pyöriä. Noin. Mitäs me sitten? Katsotaanko, otetaanko pensaspapuja? Oi, nämä porkkanat tuoksuu ihanalle. Tuoksta. Haluatko sä ottaa? Pidä kova. Hyvä, laita koriin. Porkkana! Porkkana, joo. Hyvä. Pensaspapuja me kerätään sitten. Syödään ruoan kanssa. Ruoan kanssa. Ruoan kanssa. Ruoan kanssa. Näkyykö isoja? Kato miten iso. Otako vielä sen? Vedä kova. Ui, vedä. Hyvä. Iso. Iso papu. Iso papu. Täällä vielä. Iso papu. Kato, tossa iso. Noin. Oho, teltta hävisikin ja sitten tähän tulikin tällainen. Mä olin siis pitkään miettinyt, että mä haluan järjestää tätä työhuonetta uusiksi. Ja mä halusin siitä ihan erilaisen tavallaan kuin muu koti. Että se tuntuisi vähän siltä, kun menee töihin. Niin nyt tässä on näin ja näin. Tässä on kaapit sitten, mitkä saa auki. Että tänne saa sitten säilytyksen. Täällä on nyt noita kiinnikkeitä, koska me ostettiin noita hyllyjä lisää. Kun me eka mietittiin, että olisi tullut niin kuin 2. Ja sitten vielä 2. Ja nämä 2 ja sitten vielä 2. Mutta meidän mielestä tämä oli kivempi sitten näin. Tällä 4 hyllyllä ei tarvinnutkaan enempää, niin se olisi tullut ehkä vähän liian täyteen. Tästä tuli nyt sitten tämmöinen. Tästä ei nyt tuli aika kiva. Mulla on vielä täällä paljon muuta, mitä pitää järjestellä ja tehdä, mutta tämä seinä ainakin nyt saatiin sitten valmiiksi. Be alone, away from my chemistry. I just